Tätä kun mä katson täältä alalta, että jes, eipä tarvi onneksi tonne mennä. No. Mennään sit kuitenkin. Tässä on ruosteiset tikkat. Yippee-ki-yay, motherfucker. Miksi minä? Ilmastointihuoneeseen. Ai tosta vai? Hymme portaat. Mitäs tästä laitelle sitten? Mene päälle nyt. Näin. Hippii. Joo.
miten niin? Puhkiruostuneet tikkat, hä? Miten niin saatan? Joo. Ajaa tää vie tänne seinään. Se rasvanen. Rälläkkä. Jolla ei jäänyt täällä duunit kesken. Se päättyy. No, tämmönenkin paikka olemassa. Hyvä tutustua kaikenlaisiin uusiin paikkoihin. Jos taas duumi, niin moottorisahasia olisikin nyt rälläkkä. Eikä mä moottorisahasia ottaisin pitkään terällä. Jaa, niitä on niinku... Se varsinainen tanssisali on sit muurattu kokonaan umpeen. Pääsy asiattomalta kielletty. No. Karpolla oli asiaa. Okei. Tää on jätetty tähän mittaamista varten. Ensi kerran sukelluslaitteet mukaan. Anna siellä syvää. Oho. Täällä on sitten voimavirtaa. Aivan niitä on. No. Täältä sitten löytyy. Tuulettin. Tiilikkosa. Ratiiliestarvi. Ilmeisesti jonkun verran ilmaa tarvittu. Vaihtuvaa ilmaa.